niin siinä 100 metrin pätkä. Lenkki juostuna. Matkaa 16,26 metriä. Eli melkein 16,5 kilometriä. Tässä ollaan Tourujoen rannalla. Meikähän kerrostalo siellä taustalla. Ja noustaa puuportaat ylös. Ja lenkki oli siinä. Ensimmäinen vähän reippaampi niin maanteiden jälkeen. Kulki aika hyvin. 4 minuutin vauhtia. Siihen tuli semmoisia sopivia spurtteja vielä. Niin vähän vanha lämpenee ja läski rupeaa tummumaan. Ei tässä muuta kuin jatketaan reeniä ja 3 viikon päästä on S-maantie, eikä maastotori Pudasjärvellä ja siellä olisi tarkoitus olla ihan hyvässä kunnossa taas ja pistää pojille kampoihin. Kenialaiset en niinkään tiedä pystyykö laittaa kampoihin, mutta yritetään kuitenkin. Keli on komea. Niin kuin näkyy, aurinko paistaa +10 astetta varmaan suunnilleen lämmintä ja mikä se mukavampaa kuin ulkoilla. Linnut laulaa, tarkkaan kuuntelee. Kevät tekee tuloaan, kesä samalla tavalla. Kahdellenkin päivä tänään niin kuin yleensä ennenkin aina ollut. Ja silti kuitenkin palauttavaa päivää. Että siellä niin meikäsen kämppä on 7. kerros. Tuolla noin 6 vuotta asunut tässä asunnossa. Semmosta.